No niin, käydäänpäs läpi reittihärvelin käyttö omissa treeneissä, treenien analysointiin, ainakin perusjutut. Ensimmäisenä nuo omat reittitestit pitäisi saada tänne, ja ehkä se kätevin tapa pitemmän päälle on se, että mikä löytyy tuolta. Eli käyttää Stravaa, ja kun se synkkaa sinne, niin yhdistää tämän siihen Strava-tiliin, eli painaa tosta ja sanoo, että authorize. Niin sen jälkeen se rupeaa synkkaamaan niinku trackit tänne. Ja sitten kun tänne menee, niin samalla on lokkaantunut sisään, niin tänne ilmestyy tämmöinen menu, missä pääsee tekemään kaikenlaista. Muun muassa täältä löytyy tää synkka-asetukset. Eli täällä on kaksi vaihtoehtoa, joko se synkkaa tänne kaikki, tai sitten ainoastaan semmoiset treenit, missä on tuommoinen O-kirjain otsikossa. Kun Strava se ei ole suunnistusta erikseen, niin ei voi ottaa pelkästään suunnistuksia, mutta sen pystyy, kun ton laittaa päälle, niin pystyy itse hallitsemaan, että mitä tänne tulee. Eli siitä tulee pelkästään niin kuin suunnistukset, jos laittaa vaan aina tietää, että laittaa otsikkoon O-kirjaimen erillään, niin silloin ne napsahtaa tänne. Eli koko treeniporukka, ketkä aikoo niin kuin verrata reittejä keskenään ja käy jossain yhteisessä treeneissä, niin ne vaan synkkaa omat Strava-tilinsä tänne, niin sitten ne kaikkien trackit ilmeisesti tulee automaattisesti tänne. Tuot löytyy niin kuin omat sessiot. Ei täältä, jos mä katson jotain muuta sessioa, niin täältä löytyy sitten kilometrin sisältä samasta lähtöpaikasta niin kuin toisten trackit. Mä en katso nyt mutta mä valkkaan tuolta ton, mikä on vähän vanhempi treeni. Ja siinä on nyt toinen oma, mikä itse asiassa on samalta kerralta. Näin, nyt mä oon valkannut nämä kaksi. Ja sitten pitää varata joku taustakartta. Tää oli tuolta rinnekodista, niin mä avaan nämä. Niin näin heilahti tänne kartta ja mun trackit. Tässä rivissä on noin trackien ruksoja, eli tuon mä laitan päälle, niin ne tulee näköiselle. Sitten kun tuolta tulee nuo trackit, niin sieltä tulee aina mukana rata. Jos se ei ole ottanut kellolla yhtään väliaikaa, niin se on vaan niin kuin alku ja loppu, lähtö ja maali. Mutta jos ottaa kellolla väliaikoja, niin väliajasta tulee rasteja. Eli mä ekalla kierroksella otin väliajat, niin mulla on nyt tossa sitten niin kuin rata. Eli tällä lailla saa automaattisesti niin noi radat ja reitit ilman, että tarvii tehdä niinku mitään muuta kuin käy kellojen kanssa vaan niinku suunnistamassa. Ja jos joku onnistuu ottamaan kellollaan väliä ja rasteillaan, niin sitten siellä on ratakin ja sitten pääsee rastivälillä kerralla niinku vertailemaan. Ja jos nyt pikaisesti käytetään näitä perusanalysointijuttuja läpitte, eli kun tähän tilanteeseen, mihinkä pitäisi päästä niin kuin ilman, että tekee mitään esivalmisteluja, kunhan vaan niin kuin käy kellonkaan juoksemassa, niin, niin tuolla sitten vaan valkkaa noi trackit päälle ja rastiväli kerrallaan, niin tosta ykkösväli. Tuo nurkasta löytyy toi himmennys ja tänne alareunaan tulee niin kuin aina tää liukusääni, millä pystyy liuuttelemaan, että näkee, että miten se menee. Ja tää oli semmoinen, missä mä juoksin radan kahteen kertaan, vähän niin kuin semmoinen tasotesti. Eli tosta näki, että toisella kiekalla mä olin 2 sekuntia nopeampi ykköselle, kun oli tuttu reitti. Sitten kakkosväli, sama tarina. Vähän paremmin tunsin sen reitin, niin siinä pari sekunnin eestä ja pärjöntäjä jäi pois. Kolmosvälillä onnistuin jopa vähän oikaisemaan tuohon polulle suorempaan, niin sain siinä tehtyä hyvää. Ja tuossa kolmosella olin jo 11 sekuntia eellä ekaa kierrosta. Sitten oli toi pitempi väli, missä mä lähdin kyllä hyvin liikkeelle toisella kierroksella, mutta sitten rupesi vähän tossu painaa, niinpä mä olinkin loppujen lopuksi ekalla kierroksella nopeampi tällä välillä. Ero kutistui, toi meni samoihin. Sitten tällä välillä mä lähdin oikomaan tuossa suolla ja no se ei sitten auttanut. Siinäkin otin toisella kierroksella takkiin. Tässä lopussa mä yritin vielä toista suorempaa linjaa hakea ja törmäsin jyrkänteeseen. Ja sitten kävikin niin, että mä olin jo tässä kohtaa niin mitä 15 sekkaa perässä sitä tokaa kiekkaa. Ja enhän mä sitten loppujen lopuksi kiinnikään saanut. Mutta nyt kun on tää väli päällä, niin voidaan katsoa sitten näitä muita analysointijuttuja. Eli aina kun on tälleen katellaan, niin tulee tuo compare-nappi. Sitä kun painaa, niin
niin kuin näkyy, niin se tekee tämmöisen vertailun, missä näkyy, että missä kohtaa se minkä verran tuli. Esimerkiksi tuossa mä oon hävinnyt 12 sekkaa tuossa jyrkänteessä jumittamisessa ja 10 sikkaa tullut takkiin tuossa, kun mä yritin ton suon oikasta ja enkä sinne sitten onnistunut. Mutta ehkä tää ei ole paras näiden analysointitoimintojen vertailuun. Mennään taaksepäin. Katsotaan täältä vielä, että sit jos ei ole mitään karttaa valmiina, niin aina on toi maapantti täällä tarjolla. Elikkä vaikka ei olisi mitään karttaa tonne kukaan laittanut, niin eikä olisi Tyrkillä, niin silti sieltä aina on Suomesta, niin ainakin toi. Ja kyllähän tämän kanssa niin näitä aika hyvin vertailee. Jo, vaikkei se suunnituskarttaa olekaan, niin tuo on sen verran lähellä, että tuossa nyt jo näkee samat vertailut, että syytä ei niin hyvin näe, kun puuttuu vihreät ja tollaset. Niin. No, tällä voisi ehkä näyttää vielä sen, että tuolla on toi vauhtivärikoodaus ja sen vieressä on 10 sekunnin täplät. Eli täällä pystyy nyt tekemään tällaisen analyysin, missä vauhdin mukaan värjätään ja sitten nuo 10 sekunnin täplät, niin niissä näkee etenemisen. Että normaalisti kun on punaista, niin jos siinä on täpeliä, niin ei tiedä, miten kauan siinä on niin kuin mennyt, mutta tuossa pystyy niin kuin laskemaan jotkut ketunlenkit niin suhteellisen hyvin. Ja sitten kun on joku tällainen, niin tuolta löytyy toi exporttiprintti, eli tuosta kun klikkaa, niin voi valita zoomin, että onko se vähän niin kuin ruudun kaappaus vai suurennettu. Jos mä otan nyt ton 2-kertaisen, niin pitäisi olla tuplasti isompi. Että muutenhan niin kuin ruudun kaappauksessa se näyttö rajoittaa sitä kokoa, mutta täällä pystyy niin kuin ottaa vähän tarkemman kuvan siitä itselle talteen. Eli toi nyt exporttaa sieltä nyt sitten JPEGin siinä hetki menee ja otetaan toi tosta auki. Niin tollasen se nyt sitten teki. Se oli niinku tuplasti zoomattu ja tätä voin sitten ihmetellä ja laittaa talteen, että tollanen treeni tullut juostua. Näin, tossa nyt tuli vaan toi maapantti karttapohjana, mutta ehkä noita analysointi-ominaisuuksia kannattaa katsoa jossain, missä on vähän enemmän träkkejä. Minäpä vaihdan jonkun muun tähän nyt. Noin, meillä on nyt tässä sitten toi SM-keskarin miesten finaali. Katsotaan vaikka tässä näitä analysointijuttuja vähän tarkemmin. Eli palataan tuohon rastiverikerralla analysointiin, eli tuota laitetaan toi päälle, mitä me halutaan analysoida, eli kaikki trackit ja sitten ykkösväli. Niin täällä on aina sitten tämä liukusääni, millä sitten voi liuutella ja katsoa, että miten joku reitti on niin kuin edennyt. Eli tuossa näkee, että Miika on tuossa kohtaa ei niin paljon karussa, mutta tuossa se lyö kaasun pohjaa ja onnistuu karkaamaan yllättävänkin pitkälle siihen, että on ykkösväli ja muutkin yrittää juosta. Sitten tästä listasta, kun hiirtä menee, niin näkee, että missä kohtaa se menee. Ja tuolla on esimerkiksi Timo Silli, niin sitten kun mä klikkaan sitä, niin tuosta näkyy ne samat 10 sekunnin täpälät, mitkä olisin toisessakin analyysissä, mikä kertoo vähän sitä etenemisestä. Että jos mä nyt otan tuosta Miikan ja Timon ja otan tuosta ton komparen, niin sitten tässä niin nähdään, että se sama analyysi, mikä tuossa katsellaan, että missä kohtaa se ero siellä meni ja syntyi. Noin. Eli tuolta kliksuttelemalla saa näkymiä ja samalla se toimii niin kuin siihen, että valkataan se, että mitä tässä vertaillaan. Kakkosväli. Siinä on ollut Miika taas nopein ja tuolla on Kasper pelannut sitten itsensä pois aika isolla virheellä. Ja tällä lailla näitä voin sitten vertailla niin kuin välikerrallaan ja liuutella. No sitten, mikä on mielenkiintoinen, on se, että otetaan toi start to finish koko rata. Ja sitten katsotaan, tosta tulee kaikki, mutta otetaan tosta nyt vaan top 25. Niin saadaan tällainen
tällainen käppyrä. Eli tämä on vähän niin kuin Splits-browseri, mutta tämä ei ole väliajoista, vaan tämä on niin kuin kepsiä vertaamalla. Eli tuossa nyt näkee, että miten tämä meillä on baselinena on tuolla Miika, mikä menee suoraan, ja tässä näkee, miten muut on mennyt siihen nähden. Eli tuossa nähdään, että Miika on tuossa tehnyt eroa, mutta sitten toi Fabian on ainoana pystynyt panemaan niin kuin hanttiin, ja nähdään, että tuossa kohtaa ne ollaan oltu aika lähellä, mutta sitten on tullut eroa lisää. Tuossa Fabian on taas saanut vähän kiristettyä tuolla välillä, mutta sitten on jäänyt taas vähän lisää. Eli kyllä se tossa se ratkesi. No sitten tässä nähdään, että on tämmöisiä pudotuksia. Esimerkiksi tuossa on niinku Severi on tuossa kohtaa ollut noin lähellä ja sitten kun mä klikkaan tuolta, niin sitten me nähdään, että 2.22 pummia ja romahdus taaksepäin. Eli kaikki nämä tämmöiset alaspäin tipahdukset on jonkinnäköisiä koukkuja silloin, kun ne on tommosia jyrkkiä. Että siellä on sitten onnistuttu jäämään jälkeen. Ja sitten kun on näitä, missä mennään ylöspäin, niin yleensä aika moni menee ylöspäin, niin se viittaa siihen, että täällä on keulamies, ei ole mennyt ihan optimaalisesti. Esimerkiksi tossa on niinku aika monella tommonen nousu, niin Miika on ehkä tossa kohtaa tehnyt jonkun koukun. Luultavasti tossa rinteessä ei ole niinku ihan tultu siihen kohtaan. Tästäkin kun mä klikkaan, niin näkyy noin 10 sekunnin pampulat, niin siellä nyt on ehkä se 10 sekuntia nyt sitten liikaa, että on käyty tuolla väärän jyrkänteen kautta kääntymässä. On niin varmaan tuota jyrkänettä ollut toksi jyrkänteeksi ja tähdätty sinne, mutta sitten on tajuttu ja korjattu, niin selvitty 10 sekunnin virheellä, mutta se näkyy tuolla, että muut on siinä pikkusen tavoittanut. Näin. Eli tällainen käppyrä, ja sitten kun se on yhdistetty tuohon karttaan, niin täältä käppyrästä kliksuttelemalla niin kuin näkee, että mikä joku tommonen pudotus tuolla on. Että niin jos tuossa on pudotus, niin siinä on Eetu tehnyt pienen koukun, ja onko tuolla kanssa ehkä jotain? Kyllä. Siinä on Eetulla pikkukoukku tullut. Näin. Sitten, monesti kun tuollainen treeniporkka treenailee, niin ne ei ole kaikki ihan huippu-urheilijoita parhaassa iässään, huippu-urheilijoita varmasti, mutta on nuoria ja ikämiehiä ja pääsarjalaisia ja naisia ja tyttöjä ja kaikenlaisia, niin vauhti ei ole ihan sama ja se vertailu on vaikeeta. Niin sitä varten meillä on täällä Reitti Härvelissä sellainen ominaisuus, että me voidaan sitä tasoittaa. Otetaan tuosta vaikka Hapolan Tuomas. Niin täällä on tuo handicappi. No laitetaan tänne nyt sitten vaikka 15% tasoitusta. Eli Tuomakselle 15% vauhtia lisää, 15% ajasta pois. Niin nyt nähdään, että sillä tasoituksella Tuomas olisikin ollut jo 3. Eli nyt se vauhti on niin kuin tasattu niin, että eli jos haluaa verrata, että miten se oma suunnitusteknisesti niin kun se suorittaminen vertautuu, niin se monesti katoaa siihen, että toinen juoksee niin paljon kovempaa, ettei pysty vertaamaan. Niin toi taklaa sen, että sen vauhdin voi tasoittaa ja sen jälkeen niin oikeasti verrata, että kun se vauhti on tasoitettu, että miten se suunnitusteknisesti niin kun se suorittaminen niin kun vertautuu. Eli katsotaan nyt tässä sitten ykkösväli ja missä se Hapolan Tuomas on. Tuolla, että tasoituksellakaan ei ole niin kuin ihan ehtinyt, eli ei ole ihan niin vilkkaasti lähdetty liikkeelle kuin nopeimmat 0,5 minuuttia takkiin seuraava väli. 10 sekuntia enää takkiin, mutta vähän päästy jo vauhtiin. No niin, nyt ollaan jo 2 sekuntia keulasta. Eli siinä ekalla välillä oli jotain pientä hitautta. Tuossa 17 sekuntia. Siinä ehkä tuosta näkyy tuolla kohtaa, että on niin kuin, vähän niin kuin tuo 10 sekunnin pätkä liian lähellä toisiaan, että siinä ehkä on ollut jotain
ei niin optimaalisesti osunut jyrkänteiden väliin. Sitten on tommonen 11 sekuntia. Olisiko toi tuolta alhaalta kaartaminen ollut kuitenkin, no vaikea sanoa, ei siinä nyt hirveästi ole jäänyt, mutta siinä on ehkä pikkasen tullut. Sitten on tollanen pitempi väli, 38 sekuntia. Tuolla näkyy, että tohon asti on menty aika hyvin, mutta nyt on otettu tuolta alhaalta linja ja on niin kuin aika pitkälle päästy, mutta se ei ole ehkä sikäli ollut hyvä, että lopussa joutuu nousemaan ja siinä on sitten syntynyt eroa. Eli liikaa vasemmalta, liikaa tuolta alhaalta oikealta koukkaamalla menty ja sillä ei ihan kärkivauhtiin ole päästy. Sitten tuolla välillä on taas menty ihan kärjen vauhtia. Toikaan ei ole hassumpi. Ja tuossa on jo kärkiaika 2 sekunnilla. Taas kärkiaika 2 sekunnilla. Et nyt näköjään puolenvälin jälkeen niin Tuomas on päässyt vauhtiin. Ja koska se nyt tuntuu olevan niin kuin joka välillä, niin tämä vähän viittaa siihen, että siinä on varmaan tullut joku porukka kasaantunut, missä on saanut vähän vetoapuja, niin kun peräkkäisen väellä rupeaa vauhti löytymään. Ja tästähän me päästäänkin sitten aika kätevästi siihen, että me voidaan katsoa animaatiopuolella, että mitä siellä on tapahtunut. Eli tää rivi on noita trackkejä ja toi on taas animaatiopalluroiden rivi. Niin pannaanpas tosta animaatio pyörimään. Eli tosta lähtee yhteislähtö. Tuot löytyy nuo labelit. Tuot löytyy vauhti. Ja sitten tästä voi niin kuin mistä tahansa väärällä näpillä tai pitkä painallus, niin se aloittaa niin kuin yhteislähdön siitä kohdasta. Ja sitten toinen on se, että tuosta löytyy se, mitä meinataan katsoa. Itse asiassa kun tässä on kartassa on toi rata, niin me voidaan piilottaa toi rata tuolta. Turhaan se on 2 kertaa siinä olla. Niin me tosta saadaan toi väliaikalähtö päälle. Ja tässä me nyt varmaan sitten löydetään se, että mitä sille, onko siellä ollut joku, no siinähän se Tuomas menee. Ja syrjällä se Arttu lähestyy. Ja nyt Artun kanssa ollaan yhdessä. Joo. Ja siinä ollaan niinku tiukasti letkassa. Ja sit siinä saadaan vielä Oskarikin kiinni. Ja sit loppumatkan on kolmikko. Niin sitä se vähän niinku kuvasi, että kun rupesi niinku se käppyrä näyttämään siltä, että joka vielä on nopein. No, mehän voidaan vielä katsoa se koko radan analyysi, käppyrä, top 25, eiköhän se siellä ole se Hapolan Tuomaskin, se on tossa. Elikkä tuo, niin tässä nyt näkee, että tohon asti on ollut niinku pikkuhiljaa jääty jälkeenpäin, mutta tossa kohtaa on tullut se letka. Ja sitten sen letkan mukana, niin tuosta eteenpäin on vauhti parantunut oleellisesti. Tuossa on tuo kulma. Näin. Tällaisia juttuja. Vieläköhän meillä jotain analysointijuttuja on jäänyt näyttämättä. Onhan meillä esimerkiksi toi Superman. Katsotaanpas toi Supermies analyysi. Eli otetaan joku pitkä väli. Onko toi pitkä? Täällä ei taida olla reitivalintavälejä, mutta no toi on ehkä toinen pitempi. Ja otetaan toi Tuomakselta toi tasoitus pois. Niin, meillä on toi Superman, kun me tästä klikataan tätä, niin se etsii näistä reiteistä, mitä tässä on, niin yhdelmän, että mikä on nopein. Ja tässä tapauksessa niin kuin se näkyy olevan toi Fabianin reitti ja Oksasen Teemun reitti, niiden yhdistelmä. Eli tohon asti Fabiania ja Oksasen Teemu ollut sitten. Eli tuolla yhdelmällä ollaan saatu 9 sekuntia tuosta Fabianin ajasta pois.
No sitten, kun klikkaa, niin se piilottaa ne muut ja näkee, miten se menee. Sitten me voidaan klikata vaikka hiiren väärällä napilla tuolta. Sieltä löytyy myös toi Superman. Niin se etsii tuossa klikatun kohan läheltä menevistä reiteistä. Eli semmoisen reitin, mikä menee yhdellä, mikä menee noitten kautta. No silloin näköjään Eetu. Tää ei ollut kauhean hyvä väli, olisiko täällä joku toinen väli ollut parempi. Katsotaan tämä. Eli otetaan tässä nyt esimerkiksi toi tuolta, että olisiko tuolta yläkautta kiertämällä mitään mahkuja. No siellä on tommonen yhdellä, missä on niinku Miikaa ja sitten on Severiä. Niin se on 3.52. Silloin on jääty puoli minuuttia, että ei. Sieltä ei tultu. Entäs sitten toiselta laajalta, onko täällä jotain hyviä reittivaihtoehtoja? Sieltä löytyy tollanen kuin Aleksi Sorsa ja Matthew. Se on ollut reilu 20 sekkaa Miikaa hitaampi. Noin. Entäs sitten vielä jostakin tollanen välimalli? Sieltä löytyy tollanen, eli ei sen nopeampia. Eli tää nyt toimisi paremmin semmoisella radalla, semmoisen väliä, missä on oikeasti reitinvalintaa, mutta jopa tässäkin niin vaikea sieltä on sen nopeampaa löytää, kun sivurinnetta juostaa ja Miika siellä on jyrännyt, niin näköjään tässä on ollut yksi supermies ja se on Miika. Näin. Mitähän vielä? No, ehkä me loppuun voidaan vielä katsoa toi ihan vaan perus animaationa kisa, että miten tässä nyt sitten loppujen lopuksi kävi. Eli pannaan toi 32-kertainen nopeus ja tosta ihan niin kuin toi perusanimaatio käyntiin ja ykkösväli, kakkosväli, kolmonen, nelonen. Miikahan siellä karkaa ja tässä Fabian pääsee aika lähelle tasoihin. Mutta sitten tuossa Miika puikahtaa vähän alemman reitillä karkuun yllättävän paljonkin. Ja sitten ero jo niin iso, että nyt pitäisi Miikan jo tehdä joku selkeä virhe, että tämä peli menisi jännäksi. Ja tässä se Miika pienen koukun tekee, mutta se on niin pieni, ettei se merkkaa mitään. Noin. Tällainen. Eli tämmöisiä juttuja saa tulille ihan sillä vaan, että treeniporukka niin kuin laittaa reitit synkkaantumaan ja that's it. Niin, eiköhän tää ollut tässä pääosin. Kiitos kun kattelit ja ei muuta kuin käyttöä. Se on moi.